VHS Finland on taas palannut takaisin. Siinä on kaksi pakettia. No oikeastaan tämä ei enää mikään paketti, vaan noin mä noudin ihan paikan päältä. Mä unohdin käsitellä viime videossa, kun se viimein video oli semmoinen spektaakkeli. Mutta eipä tämäkään video tule huono olemaan. Joo, näitä paketteja alkaa tulee vähän sellainen niin kuin ovesta ja ikkunasta sisään, että liikaa, että ei vitsi, mulla ei ole niin kuin hyllytilaakaan enää, mä joudun kasaan niitä tänne niin kuin olohuoneen lattialle. No hei, mutta ei, come on, sehän on ongelma, mikä on hieno ollut. Jees, okei, meillä on tällä kertaa, ai, tuskan tunnit, saakeli soiko, hyvä Vietnam-leffa, tosi nollapudjetin filmi. Ja erittäin paljon leikattu tämä Virgin Videon julkaisu. Tämähän löytyy Suomessa DVD:ltä. Tämä on julkaistu semmoitteessa 4 leffan boksissa. Ottakaas, mä haen sen tuosta. Eli siinä on tämä DVD-paketti, eli tässä on White Ghost. Mä pitkään etin tätä DVD-boksia, koska tämä on leikkaamaton tässä DVD:llä. Ja tätä on vitusti leikattu. Kyseessähän on varsin goreinen viidakkoseikkailu. Etsin pitkään tätä ja sitten näköjään löytyi näinkin kalliilla hinnalla sitten jostain kirppikseltä. Joo, ei ole paha hinta, 5 senttiä per leffa. En tiedä näistä muista mitään, varmaan ihan paskaa, mutta ei me DVD:ssä puhuta, mutta niin kuin tuskan tunnit. Tässä oli oikeastaan poikkeuksellisen raaka tämmöinen Vietnam low budget elokuva. Tässä oli tämmöisiä ansajuttuja ja semmoisia, että ihmisiä räjähtelee palasiksi ja lävistetään ja sillä lailla. Älkää nyt käsittäkö väärin, siis kyseessä nyt ei ole mikään niin kuin maailman paras elokuva ja tämä ei ole mikään niin kuin lämmin suositus, mutta niin kuin jos tämmöiset B-luokan elokuvat sytyttää, niin ehdottomasti kannattaa se ottaa niin kuin ainakin harkintalistalle, jos se sattuu tulemaan eteen, mutta niin kuin sikäli mikäli gore etsii, niin ei kannata tätä VHS kyllä niin kuin katsoa. Hommasin sen takia, että musta niin kuin VHS näyttää hyllyssä paremmalta ja joskus ehkä tästä voi tehdä sitten leikkaussa oli videon, eli video butcher. Sitten tässä on tämmönen herra teostos The Game. Joo, kyseessähän ei ole siis tää Prey, Easy Prey elokuva. Siis sanon nyt toi, no siis se kalkkunaleffa vaan, tää kansi vaan on siitä otettu. Sitähän ei ole Suomessa edes julkaistu. Joo, mä en tästä tiedä mitään, mutta hei, samalla sarjalla mennään. Vietnamissa ollaan varmaan, ja siis kyllä nyt, jos tämän näköinen mies on videon kannessa, niin kyllä minä ostan sen, jos ei se ole mun hyllyssä jo. Joo, näyttää Indonesia Actioniltä. Palataanpa tähän, ei ole ketään tuttuja tekijöitäkään, mutta se siitä, mennään eteenpäin parempiin. Joo, tääkin oli vähän tämmönen heräteostos. Cameron's Closet, pahuuden portti. Tämä on tuttu niin kuin nimikin ollut videodivari hyllyllä. Mä en ole ikinä tämä ei ole ikinä aikaisemmin tarttunut mukaan, mutta niin kuin siinä se nyt on sitten. Pitänee tämä sitten jossain vaiheessa vilkaista. Hieno kansi tässä on kyllä, tommoinen käsi tulee ovesta läpi. Ja pikkuskidi, mikä suhteessa tuohon oveen on kyllä suun luokattoman pieni. Onko se joku niin kuin pienennetty tai jotain, mutta niin kuin no, 39,95 markkaa Anttilassa maksanut tämä sitten. Joo. Carlo Rimbaldi, se on kirjoitettu vielä väärin. Eli siis Alienin erikoistehosteiden tekijä, animatronics-efektien tekijä. Sitten vielä tästä, Manaaja 3, mutta ei siis se Manaaja 3, vaan tässä on kyseessä on joku italialainen halpisfilmi 70-luvulta, ja tämä on niin kuin levittäjän keksimä Manaaja 3, tämä nimi siihen kanteen. Mutta kyllä täytyy niin kuin nostaa hattua, kuinka härskisti on silloin voitu kyllä kusettaa, että niin kuin Manaaja 3. Joo. Riivaajan paluu. Manaaja 3 on kauhuelokuvan ehdoton ykkönen huutomerkki. Jatkoa seuraa 3 pistettä. Eli siis tämä on jatkoa, vai siis tälle on tulossa vielä jatkoa. En tiedä, mitä tämä nerokas takakannen tekijä äijä on niinku tarkoittanut, mutta on se makea, on se makia. Sitten mennään tähän toiseen pakettiin, ja nyt on luvassa huippuherkkua. Ekana hei, täällä meillä heti Charles Bronson puhelin. Hieno kasetti Esseltä videolta. Jumalauta, siis tää on hyvä leffa. Ja mä näin, tää tuli joskus telkkarista ja sitten mä niinku pitkään mietin, että mikähän vittu se leffa oli, missä niinku puhelin soi ja sitten niinku ihmisen vastaa sinne ja sieltä tulee semmonen koodi, mikä aktivoi sen. Niinku, ja sitten se on semmonen
neukkujen aivopesty terroristi ja sitten ne niin kuin menee tekemään terrori-iskuja. Mielenkiintoinen juoni tässä, kyllä, ja tietysti Charles Bronson on aina mies paikallaan siellä. Se on julisteessa ikuistettu, Deathwish 3. Ei tämä mikään Deathwish 3 on, mutta sitä paitsi epäilen kyllä vahvasti, että tämä kansi ei ole kyllä niin kuin tästä elokuvasta tämä kuva. Saattaisi olla jostain, niin kuin, jostain kannon tuotannon filmistä ollut tämä valokuva, mikä on sitten otettu tähän VHS-version kanteen. Jees. Loistavaa, loistavaa. Oi, Shaft. Kivikova dekkari. Jumalauta, nyt on harvinainen kasetti, saakeli. Nyt on perkeleen harvinainen. En muista ikinä nähneeni missään myynnissä tätä kasettia. Enkä juurikaan tiedä, että kauhean monta tyyppiä, kellä tämä olisi. Eli ensimmäinen Shaft-elokuva. Hetkinen, tämä kuva on kyllä kolmososasta. Ja tämä saattaa kyllä olla Shaft's Big Score-leffasta tämä kansikuva, mutta ei se mitään, ei se mitään kuule. Shafti on hyvä ja Isaac Hayesin tunnusteema on ihan klassikko. Joo, löytyy tietysti DVD:llä, suomalaisena DVD:nä koko sarja. Tarvitsisi varmaan katsoa jossain vaiheessa. Joo. Shaft, John Shaft. Jep. Sitten vielä, mitäs täältä löytyy? Kova kakku, malauta. Siinä on kyllä kovaa settiä, todella kovaa settiä. Joo. Eli naisvankila-elokuva, Tim Kinkaidin ohjaama. Eli siis se on tää sama äijä, mikä on tehnyt muun muassa vittu, kun aina tulee muistikatkos, kun näitä kuvaa. Tällään siis toi Mutant Hunt. Ja sitten myös monia muitakin tämmöisiä New Yorkilaisia niin kuin tosi halpisleffoja. Ja tämähän on leikattu Gerrit Oy-leffa. Itse asiassa on aika erikoista, että tämä on leikattu, koska niin kuin Gerrit Oyllä on monta unkuttia kasettia. Mutta niin kuin jostain syystä, eikä tämä mikään erityisen brutaali ottaen mitenkään. Siis tämäkin löytyy DVD:nä, olen sen katsonut, mutta niin kuin, nyt löytyy tämmöinen hieno Suomi-julkaisu. Niin olihan se pakko korjata talteen, koska tämähän on tuossa niin kuin Gorehoundinkin naisvankila-elokuvisartikkelissa käsitelty, niin pakkohan se on olla sitten, joo. Ja sitten hei, samaa Geritiltä, Killer vastaan Killer, hei jumalauta, tässä on kansi, niin kuin se pitääkin olla, saatana. Tosi kovaa settiä. Italialainen leffa, Fernando Di Leon ohjaama. Tätä en ole nähnyt. Ja Henry Silva, se on aina laadun tae. Se on mukana tässä leffassa. Ja tässä on hienosti mainostettu tätä kova kakkuelokuvaa. Ja vain yksi voittaja-elokuvaa tässä tämän Killer vastaan Killerin takakannassa. Eli nyt mulla on koko sarja. Mulla löytyy toi, se oli pari video aikaisemmin, niin mulla on toi vain yksi voittaja tuli paketissa. Mutta niin kuin nythän tässä on vähän gerittiä sitten, saatana, Killer vastaan Killer. Joo, tää menee kyllä katseluun. Niinhän mä aina lupaan, mutta vittu kun ei mulla ikinä mitään aikaa. No, jossain vaiheessa kyllä. Jossain vaiheessa aivan salettiin. Huhhuh, siinähän on ollut kyllä aikamoisia pätkiä tähän mennessä. Mitäs täällä on lisää? Sitten on vielä pari. Oi, jumalauta. No niin. Jumalauta. Skiense Fictionia. Perkele. Huhhuh. Robert Wise, eli siis Star Trek The Motion Picturein ohjaamalta. Andromeda uhka. Ja tääkin on jumalauta, tää on harvinainen kasetti. Tätäkään en ole muistaakseni ikinä nähnyt myynnissä missään. Mutta siinä se nyt on. Elokuvateatterissa K12. Eli siis kyseessä on hyvin tämmönen 70-lukulainen science fiction elokuva, missä joukko tiedemiehiä yrittää ratkaista tää bakteeri-infektion, yrittää keksiä neutraloida sitä ennen kuin se tukikohta räjähtää. Joo, tiivis, tunnelmainen ja hyvä leffa. Suosittelen kyllä kaikille, ketkä ei ole sitä nähnyt. Tätä saa helposti mun mielestä DVD:nä ja Blu-rayna. Blu-ray tietysti löytyy tuolta hyllystä. Siinä on Andromeda uhkaa. Ja vielä yksi, ennen kuin tämä menee automaattisesti stopille. Superkyttä, yes. Joo, hei, mä astin tän tosi halvalla, sain parilla eurolla. Mun on pakko nähdä tää, koska se on niin, YouTubessa on joku pätkä, missä
Terence Hillon sähkötuolissa ja saa sähköä siitä suoraan säkeille. Ja, no ei nyt ihan, mutta saa sähköä ja sitten se saa vaan sitä virtaa, pistää lippiksen päähän ja hyppää päällä seinästä läpi. Niin, tämä täytyy nähdä. Sergio Corbucin ohjaama. Joo, ei nyt mikään harvinaisuus, mutta niin kuin varmasti todella mahtavaa videoviihdettä. Joo, hei, siinä oli taas näitä tällä kertaa ja niin jos teillä on kasetteja pölyttymässä kulmissa, niin tarjokkaa mulle. Mä oon ehkä kiinnostunut, jos ne on tämän tyylisiä, ei mitään Titanickeja tai mitään satana cliffhangereita tai semmosia mainstream uusia myyntikasetteja, vaan tämmösiä kunnon vanhan ajan klassikko vuokrakasetteja. Jees. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. On paketteja tulossa lisää. Moro!